Kyllä meillä niin kuin varman työpaikan saa, jos haluaa rakentaa uran tänne Porokylään. Leipomo on tällä tontilla ollut jo lähes 30 vuotta ja leipomo iältähän on jo nyt 40 vuotta tänä vuonna. Meillä on tällä hetkellä noin 180 henkeä töissä. Myöhän leivottaa elämyksiä ja nehän monen makuisia, mutta tumma leipä on tietysti ollut se meidän vahvuus vuosien aikana. Joo, kyllähän me niin kuin limppuja tehdään yli 5 miljoonaa kappaletta vuodessa. Gluteenitonta tehdään noin 1 miljoona kiloa, vähän ylikin taitaa mennä nyt vuositasolla. Mä oon 34 vuotta ollut alalla ja 17 vuotta ollut Porokylän leipomolla. Täällä on huipputyökaverit ja hyvä työnantaja. Vähän niin kuin kotona olisi toinen perhe, kun käypi töissä täällä. Meillähän on hyvin monenlaisia työtehtäviä, että on leipomotyöntekijöitä työtehtäviä kaikista eniten, mutta hyvin tärkeitä tukitoimintojakin meillä on tosi paljon, että meillä on omat siivoojat ja puhtaanapidon ammattilaiset. Sitten meillä on omat kunnossapitoasentajat ja huoltomiehet. Lähettämössä tarvitaan paljon työntekijöitä. Tarvitaan totta kai monenlaisia osaajia tuonne toimiston puolellekin. Erilaisia asiantuntijatehtäviä tuotekehitykseen ja laatuun. Kyllä se menee niin kuin, että on hyvä porukka, hyvä fiilis tehdä töitä. Että se on niin kuin pääasia. Että on mukava tulla töihin, kun tietää, että siellä ei kukaan niin kuin naumarutussa. Meillä on hyvin monenlaisia polkuja. Sanotaanko näin, että iso osa meidän työntekijöistä koulutetaan työn ohessa. Et oppisopimus on meille hyvin semmoinen tyypillinen tapa. Et sen takia tärkein vaan on, että meillä on hyvät asennet, kun meille tullaan töihin. Ja se on kaikista tärkein. Hyvin opastetaan ja ollaan kaverina ja työjohtajyrässä järjestetään niin kuin henkilökohtaisen opastajana. Tietysti kun tärkein voimavarahan meille yrityksille on aina henkilöstö ja se, että henkilöstö voi hyvin, niin meillä on kuitenkin fyysinen ja usein raskaskin se työ, niin siihen pitää olla myös sitten hyvät tukitoiminnot. Ja mehän tuetaan henkilöstöä liikkumaan ja sitten tämmöiseen työterveyteen meillä on omat vakuutukset työntekijöille. Eli meillä on Smarttumi, eli kulttuuri, hierontapalvelut, näitä saapi ja työnantaja järjestää elämysleipurille retkiä. Esimerkiksi syksyllä oli ruskaretki. Työnantaja huolehti kyllä hyvin niin kuin työntekijöiden hyvinvoinnista. Ollaan toimialalla, jossa on tietynlainen vakaus. Niin kyllä meillä niin kuin varman työpaikan saa, jos haluaa rakentaa uran tänne Porokylään. Ja on lukuisia tarinoita siitä, että työntekijät on sitten siirtynyt toisiin tehtäviin, jos on halunnut sitten kehittyä uralla.